Mennäänkö tuota niin vaikka tuohon? Oho. Se ei ole muuten kuori. No niin, menee. Semmoisen ne vois laittaa tähän, että jos se ei oo niinku kaveriin lainossa, niin sit se näyttäis niinku monta sataa metriä on matkaa. Saattaa tietenkin olla liian vaikea tehdä se. Älä haulikko. Aha, sain mini. Tän on palkannusta. Mutta kaks pippa. Pistoolinen tietysti. Joo, kato. No niin, mennään. Ei oo kyllä tähtäintä. No ei mulla. Mennään mulla askoissa. Tuohon oikealle määntölle. Puureuhun. Haluatko choken siihen? Aula. Ota matka. Ja foregrippi kans. Hän meni saskuun. Mulla on foregrippi. Jaha. Tommikannilla ampu, missä se on? Tuossa se on. Tuossa keskellä. Ihan keskellä. Se on siinä tornissa. Nokeattu. Oho. Täällä. Torni ammu, kun se seisoi siinä. Siellä on... Ja tuolla juoksee torni. Tää on tornissa. Auttamassa kaveria. Ah, nyt ne on molemmat. Ne on siinä tornin takana. No kattu kuollu. Molemmat. Vittu häskois. Nyt sinua vituttaa, kun sä et mini. Tämähän on parempi satana Ironsidella. Täällä on kakkosen tota niin. Neljä 16. C. A. Tuosta. Extended tuosta. Täällä ylhäällä ne on käyrää. Täällä on heloja. Rettottia holo. Tää mikä aseessa on? Mini. Kakkosen setti ja tota, siinä on foregrippiä. Tarvitsetko sitä? Tässä on... Ai mulla on yhtään. Mie puolta holon tähän. Sitten siinä oli niitä heloja. Tarvitsetko siellä panoksi? Kyllä joo. Mä oon vaan 80. Tuossa on 40 tässä. Täällä on Extended Armäki tässä. Kerkäskö aina sitä kolmikerrosta kattoa? Joo. Ykkösen lakki. Mulla on katto.
oli käynyt siinä ylhäällä. Siellä oli ovea täällä. Tässäkin on näkee, että sitä ei ole paukkuja. Ykkösen armorivesti täällä. Mulla on se. Tarkistanpa nämä kuitenkin. Ei oo kaikki AK. On ne käynyt täällä. Se joku tappoi sinne Tommikannilla. Niin, 15 sekkaa ja taas pitää mennä hevon vittu asti. Meillä ei tietenkään ollut autoa ihan. Kyllä nää on. Mulla on sulle Flash Hider. Tartteeksi. Huono. Täällä on pumppia. No, mitun. Katsotaan, olisiko siinä ollut autoa sinne. Ei varmasti, se on taas tuonne vitu monen juoksi, jos ei ole. Aina näin, että jos voittaa tämän niin kuin alakutappelun, niin sitten ei ole saatana autoa. Kakkosen pohti. No. Ja tuon sulle tämän Flash Hide. Tulee tuo alue. Missä se? Täällä. Tuossa laatetta tätä niin. Jaa, saatana viikossa. Sitten auto. Okei. Vittu. Tässä on joku engineer luokka, että vois korjata nuo rämät mitkä. Sais olla sillä lailla, että se oikeasti spoonais vähän enemmän näitä autoja. Mitä vittua, miks tää nyt juoksessaan? Niin. Mulla on 40 bandagea, 2 first aidia ja 1 minuutti. Mulla on 4 first aidia, 15 bandagea, 2 prips. Okay. 2 prips. Prips. Kyllä me varmaan prips koolla päässään sitä. Jos ei joku tuvi ei ole sen suoraan, niin sitten jaksaa tässä aikaa sillä kukkaa. Tällä kukkaa. Ei ammu. Jos ampuu, niin Askoa sillä heti nurkassa. Kappanen, ettei löydä autoa. Pistin tuo AA isommalle, niin väläkkyy vielä enemmän kuin ennen.
se laittanut ton sen saatanan. Onkohan se, ei se nyt kahdella kortilla muuta. En tiedä. 65, 64. Tässä on tässä ReLiveissa nyt tuo FPS-counteri on omistettu tässä Radeonin, tässä niin siinä on se overlay. Tuolla menee auto tuolla pellolla. Menee tuonne katkan tuonne. No, siinä on luut. Joo. No seuraavaa ainakin lähellä. Punaiselta tuli auto, moottoripyörä tuolta. Meni tähän ihan lähelle, vissiin. Joo, vielä ammuttaa jo. Lentokone. No, ota tähän. Ei se puhuttanut ihan aikaisesti. Mennäänkö pikkuhiljaa tuota niinkö? Tuolla se juoksi. Että kaksi kerroksissa välissä. Auto. Menikö se auto? Hyvin. Siellä voi olla vielä kyse, että yksi tuli pyöräläisiin. Eli ampumista nyt on varmaan. No vittu, se on vieläkin se auto se jos... Ja juoksee tuossa eessä, ihan sinun eessä. Vie tapoin sen. Sen hakkasit sen ja voi saman tien päähän. Vittu tuli kerrankin tuolla. Sillähän on. Tähän tuo... Jaa, tässä on toinenkin kummi. Vai ammuuko minä joku toisesta? Nokkasiksi... Näemme, no tämän mä nokkasin. M6, valtaisin. Niinkö? Jaa, no minä vittu ammuin sitä toista sitten missin päähän. Tässä on DP. Mitä? Miksei tee? Kun ei sillä osu. Ja rento. Totta tuo humppi tuolla. Pitäisikö nyt kokeilla tätä saatana? Vektoria.
se on Extended Magi ja sitten varmaan sillä ampua sillä sarjalla, ei sarjalla. Mulla on 7 first aidia, haluatko sen? Sinun pitää ottaa boosteri. Äijä tulee. Mis? Takan vasemmalla. Tuosta vasemmalla. Talo jossain toisella puolella. Joo. Yksi on nakattu, toinen on vielä jossain. Tule. Ai vittu, saa takana. Kuollut. Meillä oli 8. Niin, vittu! Mitä? Mä otin sen satana, minulla on 13 mennyt pyrstein. Jotin se iso, sijoitin ne pienemmät. Ai vittu, no mulla on 7 kyllä eri. No nyt mulla on 7. Hela. Kato kuinka paljon sulla on helaa. Joo. No. Toinen tippu johonkin tähän. Onko sillä liiviä? Tiedän, sillä on 8 ja karkkia. Siellä on taas iso medkitti. Tai nuo boosterit tosta mulla on. Jaa, ei. On sillä liiviä. Siinä on. Ei mulla mahu enää. Siinä on karkki. Ei. No siinä on se yksi iso medi. No mie voin kyllä puottaa 7 muitenkin tässä iso medi. No, hetki. No ei vieläkään voi olla. Tää vittu. No joo. Okei. Kellä ei ollut SMG-suppressa? Ei, mutta SR-suppressa on rio. Mä mulla on tämän 16 suppressa. Niin vitun kanssa tää yhtään ihan, että vittu nyt pusikkoa. En onneksi. Kato mihin pitää mennä, voi jumala auttaa. Täällä ei oo autoa lähellä. Eikö te pysähtynyt noin? No, tuossa on auto, tuossa on vuoksi. Tää mennä vittu veen toiselle puolelle. Tuosta sillasta yhdessä. Mie ajan. Otetaan pyörä. Ei saatana, tää on tää vitun 3. No, otetaan. Tuu. No, päätän nyt. Miksi mä istun tuossa? Päätä mihin mennä. Mikä tämä vai? Niin, mennäänkö tuonne?
Onko pihas? Tossa on se pudo. Niin ja se potti. Huottaako sillä, että pystyy ampumaan se kotota? Ei, se menee tuonne taakse. Juu, ei näy. No niin, bunkkeriin mentiin. Se ei, nyt pitää kiertää tuota toista vuotta, ettei mennä tuon satanan laatikon vierestä. Kierretäänkö kaukaa? No, mä en edes muista, missä se bunkkeri on. Grenzin bunkkeri. Ja se bunkki, mä en ole, että tarkoitat sitä toista. Sillä, että eikö tästä eikö se ota kiinni tossa? Joku juoksee alas ja ampuu sen. Niin. Keto veikkaa. Paremmin jos nähän, että joku on käynyt täällä on paskana oleva estimessä. No se on minä vain. Jaa, sitähän se. No niin. Nähdään, pitääkö tulla tuolla opolla vittumaan. Sitten joku tulee moottoripyörällä. Tekeekö samaan kuin me? Älä liiku. Ei tarvitse liikkua vielä. Sweaty balls, tight side, tight outside. Ensin se tappo jo. Siellä mäellä.
ollaan alueella. No joo, ollaan. Kohta tippuu porukkaa, kun se alkaa mennä pidemmäksi. Vittu. Siellähän saatana 8 enää jäljellä kunnolla. Kuampuu kauempana. Iso. Ne on ampunut SKS-llä sitten sen jälkeen. Mm. Etikko saa 8-kertaiset ja Silent Street sille ampunut kertaa. Tai sitten ampunut sen yhden kerran huomioon. Niin, että se on alue on niin pienikin, että sillä olisi nyt käyttöönkin. Kyllä, sitä voi käyttää. Pistäpä retto. Vieläkin on 8. Viisi alue tulee tänne suuntaan. Ei tarvitse paljon liikkua. Tää me mennään, kun 30 sekuntia. 30 sekkaa on mennä pikkuhiljaa. Joo, on 2/4 ja näin. Se on tuossa mäessä siinä ylhäällä. Mm-hmm. Tässä on varmasti tässä sitten tässä meidän lähellä tuossa eikä tuo aija. Niin. Voi olla sillä lailla, että joko mennään ulos, niin siihen tulee. Ja jaa, no niin, mennään. Tulee esäijä. Oho, takana. Yksi äijä jäljellä, se on se M24 jätkin. Missä se on? Oikealle jos on. Se. En näe. Vittu lähellä minua. En mä tiedä yhtään mistä.
Makaako se pussissa? No, se joutuu puskeen tälle. Täällä se on. Tuossa. Varaus on sinun oikealle. Siinä on oikealle sen paskan takana. 275 vestissä. Se meni nyt piiloon. Se joutuu puskeen kyllä sieltä. Joo, nyt se on tossa päällä. Oikealla. Sinusta siinä Elsa on oikealla. Joo, tuossa. Joo, nyt näin. Mitä vittua? Toinenkin. Mulla on rannu. Pahelaa. No. Nakkele, pistä bombardmentti sinne. Sano se saattaa.